Moikka! Mä esittelen tällä videolla näitä Asteran Titan tubeja. Käydään ihan aluksi läpi, miten nämä yhdistetään sun kännykkään. Sitten voidaan tsekkaa, miten näitä rigaillaan ja mitä ominaisuuksia näistä lampuista löytyy itsestään, jos ei tarvitse sitä appia käyttää. Ja sen jälkeen mä voisin esitellä sitä appia ja sen toimintoja. Sillä saa ehdottomasti eniten irti näistä valoista, joten suosittelen sen opettelemista. Videon lopussa mä voin pikaisesti näyttää nämä Asteran NYX-bulbit. Eli ne polttimat, nehän toimii periaatteessa melkein täysin samalla tavalla kuin nämä loisteputketkin, mutta virtus on vähän erilainen, niissä ei ole itsessään akkua. Mutta aloitetaan sillä, että yhdistetään nämä sun kännykkään. Appikontrollia varten pitää lainata erikseen tämmönen Astera-boksi. Eli Bluetoothilla toimiva lähetin. Sitten mä lataan tämmöisen Astera App-nimisen sovelluksen. Mä pistän tuosta ton päälle. Alright, eli me halutaan nyt Bluetoothilla yhdistää kännykkä tuohon boksiin. Mä klikkaan tosta, mistä noin 3 viivaa. Painan Refresh Connection. Okei, sitten löysi tommosen Astera-boksin. Mä klikkaan siitä. Ja sitten mä kerron, että Euroopassa ollaan ok. Jos oot kerran yhdistänyt ja yhdistät toisen kerran jostain syystä se ei löydä sitä, niin mulla kerran auttoi se, kun mä menin kännykän Bluetooth-asetuksiin ja mä unohdin ton laitteen sieltä. Katsotaan seuraan, kun mä tekee sen itse asiassa tässä nyt. Bluetooth. Info. Unohda tämä laite. Unohda laite. Katsotaan sitten. No niin, nyt se löysi. Eli tuo auttaa sitten, jos se ei muuten toimi. Ja sitten täällä Astera-boksin pohjassa on toi koodi. Mä näpyttelen sen tähän. Hienoa. No niin, nyt se on yhdistetty. Nyt tää voi jättää syrjään. Eli nyt mä haluan yhdistää ne noihin lamppuihin ja tehdä vaikka silleen, että mä yhdistän sen noihin 4 tuolla taustalla. Eli mä laitan niistä kaikista ton yhdistämismoden päälle, eli se tapahtuu silleen, että painaa tuosta virtanäppäimestä pohjassa silloin, kun se lamppu on päällä. Nyt kun siellä sininen väri vilkkuu, niin minä pestin tuosta Pair with Lights. Yes, eli nyt kun mä menen tuonne vasemmanpuolisempaan valikkoon, niin se ilmoittaa, että se on löytänyt noin valot 5-8, jotka on tuolla taustalla. Nyt jos mä klikkaan tuosta polttimen kuvasta, niin se esittelee mulle, mikä lamppu on kyseessä. Okei, mä jätän tämän appin nyt hetkeksi, palataan siihen kohta, mutta mä esittelen nyt, miten noit rigataan. Eli yksi tapa kiinnittää se putki on tommosella klämpillä, esimerkiksi C-standiin, ja sitten ne vaan brutaalisti painetaan tuohon lamppuun kiinni noin, ja sitten saat on spikotin vielä ruuvattua siihen. Jees. Ja sitten tuolta löytyy vielä sokkia, niin semmoisen sokan voisi laittaa tuohon, niin sitten se ainakaan putosi sieltä. Niin nyt tämä sitten voi laittaa tuohon gripheadiin esimerkiksi kiinni. Ja tää lähtee irti sitten ihan vaan painaa noista sivuista pikkasen, niin sitten se lähtee ihan nätisti siitä. Sitten tuolla on lattiaständejä. Nämä ruuvataan ihan vaan tuohon pohjaan. Noin, nyt se pysyy siinä. Sitten yksi tapa on vielä tämmöisellä renkaalla. Jos se haluaa laittaa roikkumaan jollain vaijerilla vaikka katosta. Seuraavaksi mä näytän, että jos et appilla näitä käytä, että mitä noista lampuista voi itsestään säätää. Tossa on virtanäppäin. Ja siitä kun painan pohjassa, niin pääsee siihen yhdistämismodeen, että se alkaa vilkuttaa sinistä valoa. Sitten menu. Menulla pystyy vaihtamaan, jos ei haluaisi appilla ohjata sitä, vaan haluaisi DMX:llä tai jollain muulla. Menusta löytyy kaikkea muuta. Mä en nyt ehkä tässä ala käymään niitä läpi. Mut sitten täällä, niin tossa on toi värin valitsemismoodi. Eli siellä on noin staattiset värit, pinkkiä, punaista, oranssia. Sitten on valkoisesta muutama eri valkobalanssi. Et sitten kun painan uudestaan siitä, niin sitten pääsen toiseen moodiin. Ja täältä pystyy sitten ottamaan kaikki nuo lean tai roskon filterit käyttöön. Ja sitten, että onko siinä filterin pohjalla päivävalo vai tungsten. Ja tuosta saa sitten ton voimakkuuden säädettyä. Ja sitten jos haluaa säädellä sitä käyttöaikaa, niin se alkaa dimmata sitten tuota lamppua, että se säästää virtaa. Mutta se on nyt hyvä olla vaikka nyt 5 tuntia tai jotakin. Okei, katsotaan sitten tätä appia, mitä kaikkea tästä löytyy. Eli ekalla välilehdellä on tuo lista niistä valoista, mihin olet yhdistynyt tällä hetkellä. Ja tuosta polttimosta pystyy sitten tsekkaamaan, mikä lampu on kyseessä. Ja sitten siinä näkyy se tämänhetkinen virtatilanne. Tokassa valikossa on sitten ne ryhmät, miten sä käsittelet näitä valoja. Eli nyt mulla on kaikki valot valittuna, eli kaikki toiminnot, mitä mä nyt täällä teen, niin se muokkaa niitä kaikkia. Eli nyt kun mä painan punaisen, niin kaikki valot, mihin mä oon yhdistynyt, niin muuttuu punaiseksi. Jos mä haluan käsitellä vain yhtä valoa, niin mä luon tuolta plussalla Individual Lights ja sitten mä vaan klikkailen ne kaikki päälle, painan OK.
Ja niitä pystyy valitsemaan useamman, eli jos mä haluaisin vaikka, että joka toinen noista valoista on sininen ja joka toinen on sitten tommonen makeen oranssi. Alright. Tuolta vikalta välilehdeltä, sieltä voi säätää master-voimakkuutta joko kaikille tai sitten yksittäiselle lampulle erikseen. Ja sitten noita värivaihtoehtoja tuolla on sitten vaikka mitä. Jos mä nyt valitsen tuolta kaikki valot, niin tosiaan tuossa ensimmäisessä, missä lukee Just Red, niin siitä saa sen yhden yksittäisen värin, jota pystyy muuttamaan sitten täältä 4 välilehdeltä. Sitten täällä on valmiita tämmöisiä liikkeitä, animaatioita, mitä voi kokeilla. Jos mä otan tämmöisen slow movements, niin mä pääsen tommoseen valikkoon. Sieltä mä pystyn, no tuossa on se tapa, miten se liikuttaa. Eli jos on staattinen, niin siinä ei liiku yhtään mikään. Ja sitten on spiraali 2 tai 4 värillä. Pistäis vähän nopeampaa, niin näkyy. Noin, nyt siinä juoksee nuo värit. Ja tuosta pystyy sitten vaihtamaan niitä yksittäisiä värejä. Okei, sitten semmonen, mikä on mun mielestä tosi hauska, että ne pystyy luomaan flow-settejä. Mä pidän tuon nyt 2. Tuosta valkkaan kaikki valot, jotka kuuluu tuohon flow-settiin, painan OK. Jees. Tämähän nyt on erityisen hyvä, jos nyt tehtäisiin vaikka auto ajaa öisiä katuja pitkin ja kuskin kasvoille tulee katuvalot ja mainoskyltit, niin sittenhän voisi pistää pohjaväriksi vaikka mustan sille, että sillä ei ole mitään. Ja sitten joku pistää sen vaikka tommonen oranssi katuvalo, joka menee siitä ohitte, niin tuo nyt voisi olla yksi tapa tehdä. Toki sitä nyt voisi vähän fiksailla sitten, ettei se ole noin staattinen. Katsotaan vielä noi, jos mä nyt tosta otan kaikki valot kontrolliin, pistän sinne yhden staattisen värin. Niin tässä ekassa valikossa on toi väriympyrä. Sydämestä löytyy sun omat suosikit, jos haluat tallentaa jonkun tietyn värin sinne. Ja sitten tuosta 1, 2, 3 kohdasta, sieltä löytyy nuo filterit. Ja siellä on toi sama, että siellä on lean filtereistä, daylight ja tungsten, kumpi siellä on pohjalla, ja samaten roskosta myös. Ja sitten toi HSI, sieltä pystyy sitten, jos haluaa sen valkoisen valon, ja antaa sille vaan ton valkobalanssin. Ja sitten tuossa on toi, itse asiassa sama, minkä unohdin sanoa, näistä lampuista pystyy itsestään sääntämään sen vihreän ja magentan sävyn. Eli jos haluat valkoista valoa, haluat vaikka korjata olemassa olevia loisteputkia tai tukea niitä, niin sä voit pikkasen säätää sitä vihreyttä siellä. Että joko lisätä pikkasen vihreyttä tai ottaa sitä vihreyttä pois, jolloin se kääntyy vähän magentaan päin. Niin saman pystyy tekemään täältä sitten myös. No täältä appistähän nyt löytyy vaikka mitä kaikkea kivaa. Mä näytän yhden, tossa on nyt mulla kaikki valot valittuna, niin täällähän on lisää vaihtoehtoja. Niin tuolla nyt on esim. Tommonen, jos haluaisi väläyttää jonkun pikkuefektin siellä, voisin klikata tosta, niin se väläyttää valkoiset valot noissa kaikissa ja sitten menee pois. Sitten jos mä haluaisin jättää sen päälle, mä pidän pohjassa ja sitten swipe up, niin nyt se näyttää pelkästään tuota. Okei, onko sillä väliä, valitsetko sä kaikki valot vai valitsetko jokaisen lampun yksitellen? No on väliä, kiva kun kysyit. Jos sulla on kaikki valot valittuna ja pistään tuolta tommonen sateenkaari, niin sitten kun sä tiedät, että siellä on 4 lamppua, niin se laittaa jokaiseen oman värinsä tolleen. Mutta jos mulla olisi taas valittuna lamput yksitellen, ja niissä on toi 4 väriä, niin sitten se halkaisee joka ikisen yksittäisen lampun 4 osaan ja laittaa ne värit sinne. Semmonen hauska nippelitieto. Okei, no tohon nyt voi käyttää loputtomasti aikaa, mutta mä voisin vielä näyttää noi bulbit. Eli näähän on tosi samanlaiset kuin noi Titan tubet. Tosiaan ainoa poikkeuksena, että näissä ei ole itsessään akkua, eli yksittäisen lampun saa päälle joka tällä poverisysteemillä, jolla pystyy myös ohjelmoimaan niitä, tai sitten voi laittaa ihan tämmöiseen E27 kantaan ja lainaamolla on sitten tämmöisiä yksittäisiä piuhoja, missä on toi kanta valmiina. Eli nyt jos mä yhdistän tämän powerboxin tuohon lamppuun, noin, ja no enteristä menee päälle, tää nyt oli mulla valmiiksi päällä. Eli kontrollit tässä nyt on ihan samat kuin tuossa Titan tubessa. Ja appillähän nämä toimii samalla lailla, jos mulla on tuo virroissa. Blue mode, pair with lights, OK. Noniin, sieltä löytyy. Mutta tää on tosi hauska, suosittelen käyttämään. Niillä voi tehdä vaikka ja mitä. Tosiaan varsinkin jos opettelee ton appin käytön, niin sitten sulla on kaikki kontrolli niistä. Voit laittaa värejä ja liikkeitä sinne mielinmäärin. Mutta muistakaa varata tää Asteroboxin lisäksi sitten, jos haluatte sen appikontrollin. Kiitos kun katsoitte. Moikka!